here in Tapiola, Espoo at my parents' place, and I have my father, Raimo Tihinen, here, and I'm gonna interview him on his journey through music. Niin mä aloitin 15-vuotiaana soittamaan. Ja mä menin Ruotsiin, mä olin siellä vuoden verran 5-16-vuotiaana. Sen naapurissa asui semmoinen hyvä rummusoittaja. Meistä tuli hyvät kaverit sen kanssa, kun se oli vähän sellaista. Ja mä kävin sen luona kuuntelemassa, kun se treenasi. Se oli kotiin laitettu sellainen karsina, ettei se kuulu. Ja paljon oli stumpattu seiniä ja muuta. Ja mä kävin siellä kuuntelemassa. Ja sitten meistä tuli sen verran hyvät kaverit, että se pyysi mun siellä soitti paikallisessa jazzbändissä se kundi. Köys Gabrielassa, joo. Se tuli sitten hakemaan mut, että mä pääsin kuuntelemaan niiden konserttiin. Yme on konserttitalo. Mä innostuin siitä niin kovasti, että sitten kun mä tulin Suomeen takaisin, niin mä hankin rummut, mä menin töihin rakennukselle Reijonan kaveriksi, mun veljen kaveriksi sinne, ja sai sen verran rahaa, että mä sain rummut hankittua. Se ei ollut siellä Oulussa, ei ollut sellaisia bändejä, mutta kuitenkin mä pääsin niin muutamalle keikoille, iltakeikoille, tanssikeikoille niiden kanssa. Ja sitten tulikin armeijan aika. Tulin tänne Helsinkiin armeijan Isosaareen ja Suomenlinnaan. Siellä oli sitten näitä helsinkiläisiä jatsin harrastajia. Ja mä pääsin niiden mukana sitten tekemään jotain radionauhoja. Ja siellä olin siellä jats-klubilla Mäyränkololla niminen jats-paikka, niin olin siellä iltaisin aina kuuntelemassa näitä paikallisia hirmuja. Ja siitä tuli kavereita sieltä ja sitten mä pikkuhiljaa pääsin ammattibändiin. Se oli ensimmäinen oli Juhani Korjuksen Eile Pienimäen bändi, ravintolabändi, se oli ammattibändi. Ja siinä oli hyviä soittajia. Siinä oli Tuomo Tanska, Martti Metsäketo ja Jussi ja minä ja me kvartetti. Eile Pienimäki oli solistina. Me oltiin noissa ravintoloissa aika paljon, myöskin keikoilla, mutta Oliko tämä 60-lukua? Joo. 60-luku, sitten 70-luku kun alkoi, niin mä menin Smokings-yhtyeeseen. Ja siinä oli sitten vähän erilaista. Meillä oli vakituisia TV-keikkoja ja sitten kiertueita ympäri Suomen. Ja solisteina oli Karola ja jotain muita. Ja Fredi. Ja se oli Euroviisu-aikaa ja Fredi oli just ollut Euroviisuissa ja se veti kansat täyteen. Miten sä opettelit aikanaan soittamaan, kun kuuntelit levyjä ja niiden mukana? Niin, no sillä lailla, mutta myöskin se Joy Morellon, se oli Jazz Quartetin rumpalin, se oli tehnyt oppikirjan. Mä ostin sen ja siitä mä tankkasin niitä, mitä siinä oli, niitä Paradille noita, mitä ne nyt oli, harjoituksia, tekniikkaharjoituksia se oli. Ja sitten myöskin opettelin rumpunuotit. Sitten Oulussa oli semmoinen musiikkiopisto tai koulu. Niin, ja siellä oli opettajana armeijan
joka opetteli pelkästään nuotteja, ei se mitään muuta. Ja se oli niin tympöä touhua, että mä lopetin sen kauan siellä. Mutta kuitenkin, että sai selvää. Siinä sitten oppi vähän niitä nuotteja. Myöskin näillä tässä Juhani Korjuksen ensimmäisessä bändissä, missä oli Tanskan Tuomo. Me oltiin jatkuvasti yhdessä. Ja Tuomo oli hyvä opettaa. Ja se opetti mua koko aika. En mä sen kummemmin mitään kouluja käynyt. Mutta ei tarvitse, jatsi on fiilinki, musiikki, ja ei se tarvitse mitään hirveätä tekniikkaa eikä muuta tuollaista. Se on tunteesta kiinni. Tiettyjä rumpaleita, jazz-rumpaleita, keistä sä sait inspiraatiota? Levyltä kuuntelin niitä. Se ensimmäiset oli Art Blakea ja Max Rose, mitä mä kuuntelin levyltä jatkuvasti. Sain siitä sen tyylin. Joku kysyy, että kuka on sun paras opettaja, niin vasta Max Rose. Sä oot tehnyt myös paljon aikanaan niin studiomuusikon töitä. No oli joo. Oli äänityksiä ja noita. Olihan niitä. Joo, niitä oli myöskin. Minkä silloin tällöin aina, että ei niitä jatkuvasti ollut, mutta aina silloin tällöin on joku semmoinen. Muistatko yhtään keiden kanssa tai keiden kappaleissa olet soittanut studiomuusikkona? Kun se oli siihen aikaan sellaista, että joku sovittaja niin keräsi porukan studioon. Ja ei siinä sitten ollut mitään, kun mentiin studioon, löytiin nuotit eteen ja sitten tempo ja sitten kun se oli soitettu, niin lähdettiin kotiin. Eikä sinne jäi se tausta. Niin just, se, mitä oltiin soitettu ja sitten joku laulaja tuli ja veti päälle sitä omaa laulunsa. Siellä ei niinku sillä viihditty pitkään siellä studiossa. Se oli kallista studioaikaa, että ei ole kellään varaa ollut siellä montaa tuntia. Niin. Se jäsi mulla. Ja Jussin bändi, Smokings bändi. No Fredi oli Smokings bändin solistina. Myöskin Karola. Soititteko te Eino Grönin kanssa? En ollut Eino Grönin. Okay. Levytystaustalla koskaan, mutta kertoi tähän mä tein paljon sen kanssa. Eiköllä oli ne omat säestäjät siellä levyillä. Se oli tangoa siihen aikaan. 60-luku oli ihan tango-luku. Siitä tuli Heikka pinnalle. Ei oikein digattu sitä tango-hommaa. Paitsi että nyt mä dikkasin viime aikoina, kun oltiin ulkomailla Ranskassa ja siellä oli, mä kuuntelin tangobändejä. Nehän soitti helvetin hienosti. Ei niin kuin täällä Suomessa. Mutta se oli sitten vapaata, se oli niin kuin ilmaa se koko homma. Ja esimerkiksi kun me oltiin siellä Ranskassa siinä yökerhossa, missä me soitettiin, niin siinä oli 200 metrin päässä toinen yökerho, jossa soitti ranskalais-argentinalainen tangobändi. Ja sitten kun meillä oli semmoiset duunit semmoisia, että yksi oli vuoron perään paussilla, se oli non-stop. 5-6 tuntia non-stop, mutta yksi oli aina paussilla. Ja aina kun oli mun vuoro, mä menin sinne kuuntelemaan sitä tangobändiä, se oli niin hyvä. Teette paljon kiertueita
ympäri Suomen ja sitten ulkomailla kanssa, just Ranskassa ja oliko Belgiassa myös? Joo, Belgiassa ja Ranskassa ja sitten Ruotsissa tietenkin. Ja ruotsalaisia artisteja oli paljon solisteina. Kalastajat-Urpola esimerkiksi siellä oli Vilpapset ja ketä niitä oli. Ja. Ruotsin huippuja tai suosituimpia. Niitä sitten säästettiin siellä vuositolkulla jo 7 vuotta suunnilleen. Kalastajat-Urpola säästösommia, floor show. Mikä on ollut sun mielestä parasta niin kuin muusikon urassa? Ja se kun oli sitä niin innostunut siitä jazzmusiikista. Ja siitä ei oikeastaan tanssibändinä, ravintolabändinä ei voinut soittaa muuta kuin ihan muutaman biisi illassa. Ja sekin piti soittaa, siis katsoa yleisöä, ettei ne hermostu. Joo, ne liikaa jatsoin joillekin, joo. Jats oli niin kuin alaspäin menossa se koko suosio. Silloin 60-luvulla se oli vielä suosittua. Sulla on joku muisto erityisesti jäänyt mieleen sun muusikon urasta, mitä lämmöllä aina muistelet? No en mä tiedä, ne on jäänyt mieleen tietenkin ne kiertueet ja se elämä siellä bussissa, kiertuebussissa. Se on sekin jäänyt mieleen sillä, että ei se aina ollut, kun niistä ei ollut kirjoittaa lehtejä. Siellä oli kuningas alkoholi oli aika paljon mukana siellä niissä kiertueilla. Mä muistan Seppo Rannikko, sen ajan kovempia saksofonisteja, niin se oli kova ottamaan. Ja siellä oli tuolla tien päällä, kun oltiin ja tuli joku kylä, niin Seppo sanoi, että mennään tuon kylään, jos siellä alkoi, niin katsotaan, otetaan pari koskista, katsotaan paljonko matkaa vielä on jäljellä. Ja se kauan se kestää. Matka vielä, kun Koskenkorvaa pullo on siinä tyhjä. Mä yritin aina olla vähän ulkona niistä pahimmista. Korjuksi Jussi oli niin kova ottamaan, että se ei selvempää viihtynyt missään. Ne matkat oli aika pitkiä. Joskus oltiin laivoilla, niin sitten lähdettiin Joensuun Kimmeliin muutamaksi viikoksi. Ja sitten kun lähdettiin, se oli marraskuuta, joulukuuta, kun ensin lumi tuli ja lähdettiin sieltä sitten laivalle, että kun meillä alkoi keikka. Kun se laiva lähti 12 päivällä, niin meidän piti sieltä Joensuusta ehtiä sitten, kun me ensin soitettiin 2:30 asti siellä yökerhossa. Toi Jussi soitti sen bussin, sen Korvenkaleen pojan bussi, semmoinen keikkabussi, niin hakemaan meidät. Ja sehän tuli, mutta se jumalat, kun oli liukas keli ja kiire oli laivalle, niin se ajoi ojaansa. Jäätiin sinne pakkaseen. Ja mä muistan, että kun mä olin siinä alassa, niin oli hyvät peti nukkumapaikat siinä bussissa. Niin pippuhyllystä sieltä, kun se meni ojaan, se ei mennyt ihan nurin. Kyljelleen jäi se. Mutta sieltä tuli kaikki kamat päälle. Niin siihen mä heräsin. Kamat tuli päälle ja sitten jäi vinossa siellä bussissa. Mutta oltiin siellä aika kauan siellä, kun alkoi tulla kylmä jo. No sitten tuli toi Aura-auto. Se tuli Aurasta tietä ja sitten se veti meidät ylös sieltä ojasta. Ja sitten ei kun matka jatkui ja suoraan bussiin, laivalle. Joo, selvisitte sinne kuitenkin. Just ehdittiin sinne, ennen kuin se laiva lähti. So long. For once unafraid, I can go where life leads me.
Somehow I know I'll be strong. Onko ketään niin kuin solistia, kenen kanssa tuli tehtyä yhteistyötä, niin kuka on erityisesti jäänyt mieleen? No Karola. Joo. Se oli se ja Simola. Joo. Ne oli niin kuin hyviä ja parhaita siihen aikaan. Mutta ne oli myös sellaisia persoonia, että ei niitä kiinnostunut mikään saatana iskelmä. Ne piti soittaa jatsia ja se nyt ei mennyt kaupaksi se jats-musiikki. Mutta meillä oli kiva tietenkin, koska tykättiin itsekin siitä. Siihen aikaan oli Kulttuuritalolla oli näitä jenkkikonsertteja. Niin se oli muun muassa Oscar Petersonin konsertti. Ja se oli sunnuntai illalla. Ja maanantai meillä alkoi Oulussa ravintolakeikka. Kun se konsertti loppui, niin me lähdettiin bussiin. Jussilla oli semmoinen farmariauto. Sinne me lähdettiin ajamaan Ouluun ja oltiin aamulla 9:10 aikaa Oulun arenassa. Kamat sinne lavalle. Sitten vasta nukkumaan itse. Sinnikkäästi kuunneltiin niitä jenkkisoittajia. Mutta se on ihan kuollut se tyyli. Tietenkin on uudet tyylit ja uudet miehet siellä. Ja se on nuorten ammatti toi. Ei se enää sitten vanhempana innosta. Me ei viitti istua bussissa vaan 1000 kilometriä. Käy raskaaksi. Niin. Ja sitten soittaa ja sitten takaisin 1000 kilometriä. Ei se yleisö tiedä sitä. Kuinka paljon siinä on niin, minkälaista. Kun tultiin paikkakunnalle, oltiin 500 kilometriä ajettu bussissa tai autolla. Ja just ehditään sinne aloittamisaika kamat kasaan. Ja sitten soitetaan 4-5 tuntia. Sitten kamat kasaan taas ja bussi ja autoon ja takaisin sitten kotiin. Se on niin kuin 1000 kilometriä yhteensä. Niinpä. Molempiin suuntiin. Se on rankkaa. Where do I go? Follow the river. Where do I go? Follow the gulls. Where is the something? Where is the someone that tells me why I live and die? Mitä luovuus merkitsee? Se on kaikessa. Jazzmusiikissahan se on. Ei sitä iskelmämusiikissa tarvitse luovuutta. Koska se on niin yksinkertaista se komppipuoli. Jazzmusiikissahan sä pystyt, se on luovuutta koko aika, vaan inspiraatio. Se merkkaa paljon ja sen takia mä oon sitä jazzia silloin aikoinaan soittanut ja vieläkin olisin soittanut, jos ei olisi tullut ikä alkoi kertyä ja sen verran, että ei se kaikki kiinnostanut. Mitä nyt on 50 vuotta oikein joka päivä ja joka ilta. Ja sitten ne ulkomaanreissut, joka ilta ei ollut vapaapäiviä ollenkaan. Vapaa oli 3 kuukautta, kun soitti joka ilta, niin se oli aika kypsä. Ja sitten kun se oli sellaista siellä 4-5 ohjelmanumeroa illassa, joita piti säästää. Ja se ei ollut mitään jatsia, se oli kaikkea muuta kuin jatsia. Sitten kun oli vähän epävarma, että osaanko mä soittaa just noin niin kuin ne haluaa, ne artistit, ulkolaiset artistit, ranskalaiset ja muut. Niin. Siellä oli yksikin sellainen ohjelma kuin argentinalainen nainen, vanhempi nainen. Se oli pullotaiteilija. Niin just. Ja konnekkipullo sen pään päällä
Se niin kuin tanssi. Okei. Niin, että se pysyy siellä se päivällä, se koneksio. Just. Sitä sitten säästettiin. Ja siinä oli naurussa pitelemistä. Tuollaisia ihmesäästöksiä. Oli. Laidasta laitaa kaiken näköistä. Joo. Mutta siellä kun pohjalla oli se jazz-musiikki, niin se auttoi paljon. Että siellä pystyi improvisoimaan. Ja sitten kun ei jos ei nuotista tullut mitään, niin kun se on vähän erilaista se musiikki, mitä siellä välillä joutui soittaa. Mutta se auttoi se pohja, jazz ja musiikki pohja. Pystyy improvisoimaan. Se on luovuutta parhaimmillaan. Se on sitä luovuutta. Nyt se on mennyt vaan siihen, että ei kukaan enää muista niitä aikoja. Kun ei ole ketään enää. Tanskan Tuomo oli viimeinen, jonka mä kävin hautaamassa. Ja tuossa Rapalti ja sitten Metsäketu ja Jussi. Ne oli niitä ensimmäisen ammattibändin tyyppejä, jotka me otettiin tosissaan se Jussi ensimmäinen bändi. Hotellihuoneessa yökaudet kuunneltiin jatsia ja keikan jälkeen mentiin hotellihuoneessa, pantiin jatsi soimaan ja sitten alettiin analysoimaan niitä kappaleita. Niin, ja niitä tyyrejä, mitä siellä Coltranea ja Miles Davisitä. Sen ajan Miles Daviista, se oli vielä, se ei ollut mitään huuaa. Sen bändissä soitti paljon hyviä muusikkoja, jotka sitten myöhemmin perusti oman bändiä. Ja sai nimeä siinä Mileksen kanssa. Onko sulla neuvoja niin kuin muusikon aluille? Ei sitä voi oikeastaan neuvomaan, kun se on jokaisesta kiinni. Niin just tuo luovuus on sitä. Jokaisella niin kuin omat suosikkibändit, kuuntelee niitä ja kopsii sieltä. Ja sitten kun tulee paikka niin kuin oman musiikin esittämiseen, niin silloin on pohjalla se jazzmusiikki. Ja se ratkaisee kaiken, se just se. Pystyykö improvisoimaan? Eihän jazzmusiikki, siihen on komppipuolen, niin ei sen tarvitse improvisoida. Mutta se on se yhteistyö, yhteissoittaminen. Piano, basso, rummut ja sitten joku solistina, joku saksofonisti, trumpetisti. Sitten se alkaa pikkuhiljaa toimimaan niin, että alkaa naurattaa. Kuuntelee paljon jenkkisoittajia, tai siis mitä vaan soittajia, ei tarvitse olla jenkkisoittajia. Meillä oli siihen aikaan se, kun ei muualla oikein ollut niitä hyviä. Ruotsissa oli aika hyviä jazzmuusikoita. Ja mäkin tunsin niitä, kun me oltiin niin paljon siellä monta kuukautta yhteen menoon siellä Tukholmassa, niin käytiin kuuntelemassa ruotsalaisia. Aika hyvin soitti. Ja mieli muutama tyyppi. Mutta se on just kun kävi kuuntelemassa, niin siinä sitten oppii. Kiitos paljon haastattelusta. Thank you. Thanks to you. Hyvä.